Onko joku ollut joskus lentokoneessa, joka tekee ylösnoston? Joo. Eli tarkoittaa siis sitä, että lentokone on niin kuin laskeutumassa, mutta ei laskeudukaan, vaan nousee takaisin ylös. Eli ollaan melkein maassa, mutta ei mennäkään. Se tuntuu silleen, että joku painaa niin kuin päästä alaspäin ja jaloista ylös ja kyrvästä sivulle ja sä oot silleen, Kemi-Tornion lentokenttä, pieni lentokone, jossa lentoemäntä istuu meitä vastakkain näin ja hymyilee. Me ollaan laskeutumassa, yhtäkkiä tehdään ylösnosta. Huaa! Mun vieressä oleva nainen huutaa välittömästi, me kuollaan! Ja mä olin täysin samaa mieltä. Mut sen sijaan mä sanoin sille naiselle silleen, tää on normaalia. Silitin se hänen reittään, mulla hikos niin paljon kämmenet, että siihen jäi jälki siihen farkkuun. Ja me mentiin takaisin ilmaan, tehtiin pieni kierros ja oltiin laskeutumassa uudestaan ja kaikki sanoi, että no niin, olihan toi kauheeta. Ja varsinkaan kuka ei kuuluta mitään ja lentoemäntä vaan hymyilee. Kuka ei tiedä, mistä on kyse, mutta nyt me päästään maahan. Ja silleen, huh, tossa näkyy kuuset ja männyt vieressä. Ja ei ku uudestaan! Ja kaikki on se, mäkin huudan nyt, että me kuollaan. Ja pahinta tässä on se, että me ei tiedä, mistä on kyse. Ei kuuluta kukaan mitään, lentoemäntä kattoo vaan. Ei me tiedä, että niinku, eikö meillä ole niitä renkaita saatana enää ollenkaan, vaan toinen siipi puuttuu. Tehdään pieni rinkula siellä ilmassa ja mennään uudestaan maatapäin ja kaikki on silleen, no nyt tästä tulee loppu, niin paskat kolmannen kerran ylös, jolloin nyt osa itkee. Laittaa tekstiviestejä koteen, että me ei nähdä enää, mutta sitten onneksi tulee kuulutus, joka menee näin. Kokeillaan vielä kerran. Kokeillaan! Kenen mielestä lentokone on paikka, missä kokeillaan asioita? Joku toi ei nyt mennyt tolleen, niin kokeillaanpa tälleen.